Moi. Moikka. Tänään maistellaan kubakulaa. Moi. Joo. Noi. Ylis saata valtainen matka. Kiva ääni tonne. Kaljatölkki on maus. Tää maistuu vähän kilsikkakolalta. Toi mikä? Tai toi maistuu niinku Rio-kolalta. Ei oo kaikkea juo. Tää on vähän semmonen... Joo, no tää on vähän semmonen No niin, mansikkakola. Tämmönen ihan helkkari hyvä. Tosi hyvä. Joo, on tää vähän semmonen. Mansikka kirsikkakola. Ihan hyvä. Siinä on just vähän se juolla, niin kyllä sen tulee hässänyt pepsiä tyyppiä. Joo. Vähän No ei se semmonen. hirveesti. Ei, hyvä oli. Niin hyvä nää ohitto. Totta kai. Totta kai. Totta kai. Me yritettiin kuvata katolla video, mutta joku ökyvappa tuli häätämään. Joku läskiperse. Joku läskimuosas hääs meidän. No oi nyt kun sä Anna tänne. Nyt tänne päivä. Mitä mä olikaan sanomassa? Ai niin joo. Joku vitun läskipappa hääti meidän katolla. Semmonen vitun läskimuosas tuli ja oli silleen, nyt pojat alasella, se ei oo mikään leikkipaikka. No, jos se Ei olisi ollut... on se leikkipaikka. Jos se olisi ollut... Mä yritin kiivetä savupiipusta taloyhtiön toi saunaa ja tulla sieltä ulos muku. Tai hypätä katolta alas. Nyt tuli toi paskaläskö. Se kusipappa tuli häätämään meidän. Ai jaa.